Aloitetaan helposta. Se osaa vaikka tehdä omassa työyksikössä asiakastyytyväisyyskyselyä. Niin. Olekohan niitä muuten tehty? Tai joka yksikössä nyt ainakin vuosittain olisi jonkunlainen jollain tasolla. Itse kun olin Lapissa opettajana vielä muutama vuosi sitten, niin itse asiassa nyt kun rupean miettimään, niin tosi moni opiskelija teki meillä johonkin vaikka ikääntyneiden palveluun tai kotihoitoon asiakastyytyväisyyskyselyitä opinnäytetyönä. Okei. Ja sieltähän sitten nousi, eikö niin, että nousi jotakin kehittämiskohteita tai jotakin? Joo, joita sitten taas seuraava. Eli että yhdessä opparissa tunnistettiin joku asia, mikä oli tai kaipasi kehittämistä, ja sitten seuraavassa opparissa saatettiin tarttua siihen. Kyllä. No, tuo on aika viisasta. Ja tuostapa saatiinkin muuten hyvä esimerkki siitä, että mistä löydän opinnäytetyön aiheen. Että jos ei mene aihepankkiin, niin lukemalla ihan vastavalmistunutta opinnäytetyötä, jossa on siitä teemasta tehty, niin viimeisessä pohdintaluvusta löytyy jatkotutkimusaiheet. Avot. Aika hyvä vinkki. Niitä mutta aika useasti kysellään niitä, että mistä ihmistä voisi tehdä oppari. Siellä joku toinen on valmiiksi sen sulle jo pureskellut. No sitten jos mietitään sitä, että eikö nyt kuitenkin jokainen ilman mitään opinnäytetyön menetelmäosaamista osaa tehdä kyselyjä, näe, että mä osaan tehdä kyselyä, että mikä on sun lempiruoka ja mä voin siltä katsoa, niin mitään niin erityistä niistä menetelmäopinnoista pystyy sitten ammentamaan tämmöiseen työhön? No itse ajattelen, että niistä menetelmäopinnoista saa ehkä sen ymmärrettämyksen, että miten tehdään luotettava kysely. Niin, että se ei olekaan se tulos sitten, mitä sattuu. Niin. Että jos me saadaan tulokseksi, että Kirsi syö pääsääntöisesti lounaaksi porkkanoita, niin sitten jos olisi käynyt sen menetelmäkurssin, niin se olisi voinut ehkä tehdä sen kyselyn niin, että sieltä tulee tulokseksi, että se syö kyllä niitä porkkanoita, mutta se syö myös muuta. Joo. Niin, koska eikö niin, että vaikka joku asiakastyytyväisyys, niin sehän on sanana ja terminä niin laaja, että ei niin hyövää kysyä, että hei, että ootko sä tyytyväinen vai eikö sä ole. Niin, ja oppii palastelemaan sitä asiaa pienemmiksi ja kuitenkin kysymään sitten sitä asiakastyytyväisyyttä niin, että se kuitenkin suhteellisen kokonaisvaltaisesti sitä asiakastyytyväisyyttä mittaa, eikä sitä vaan pientä palaa siitä, jolloin voidaan olla suhteellisen varmoja, että nyt nämä asiakastyytyväisyyden kyselytulokset on niin kuin luotettavia ja kuvaa sitä kokonaisuutta. Ja virheen mahdollisuus on pienempi. Niin. Eli että mä niin kuin opin tietämään vaikka, että mistä mä löydän tietoa siitä, että mitä kaikkia asioita sen asiakastyytyväisyyden alle niin kuin oikeasti asettuu. Ja että mä voin löytää oikeasti ne kaikki, enkä vaan tuurilla arvata osaa niistä. Joo, ja ennen vanhaahan me puhuttiin käsitteen operationalisoimisesta. Kun minä olen ihan vasta sairaanhoitajaksi valmistunut, niin silloin tutkimusmenetelmäopinnoissa niin kuin käytiin läpi käsitteen operationalisoimista, mikä tarkoittaa nimenomaan sitä, että kun me lähdetään vaikka kyselyä tekemään, niin me mietitään, että mistä kaikista osa-alueista se asiakastyytyväisyys muodostuu ja miten sitä voisi sitten lähteä niin kuin asiakkaalta kysymään. Erittäin hyvä. Ja eikö niitä vaikka elämänlaatukin on samanlainen kattokäsite? Kyllä. No hei, sitten näistä kysymyksistä, että kun mä löydän jostakin tiedot, että asiakastyytyväisyys nyt koostuu asiasta A, B, C ja D, niin mä en ehkä ymmärrä myös sen, että ei ole ihan yhdentekevää, että mitä tai minkälaisen kysymyksen mä esitän mä vaikka kysymyksen, että kuullaanko sinun toiveitasi, vastaa kyllä tai ei. Vaan että sitten mä osaan tehdä sellaisia hyviä kysymyksiä, jotka jotenkin vaikka mittaa, että onko se vaikka enemmän tai vähemmän, mutta myös antaa semmoista jotenkin tarkempaa tietoa. Kyllä, joo. Ja sitten tuosta tuli mieleen, että on myöskin taito esittää, monestihan kyselyissä on sitten joku avoin kysymys, että anna palautetta tai kerro. Niin se sillä tavalla, että se ei ole johdatteleva ja toisaalta, että asiakas
sitten vastaa siihen kysymykseen riittävästi kertoen, eikä vaikka vain yhdellä sanalla, jolloin on vaikea niin kuin tehdä sitä tulkintaa, että no mitä se sillä loppuun perässä niin kuin tarkoitti. Joo. Että jos siellä lukee vaikka, että no kerro lisää, mitä palautetta haluat antaa, niin siellä luki, että oli aina kiire. Niin jos sitä kysymystä ei ole tavallaan tarpeeksi täsmällisesti sille kohde-ihmiselle annettu, niin meidän voi olla vaikea myöskin niin kuin analysoida sitä, että no mitä se tulos meille sitten kertoo, tai se vastaus. No tuosta sitten ihan hyvä, tai tosi hyvä aasinsilta tuohon niin kuin analysointiin, kun mä jäin miettimään sitten myös sitä, että no mitä sillä, vaikkapa sillä nyt laadullisen aineiston sisällön analyysitaidolla niin kuin ihminen tekee. Tarvitko sitä mihinkään? Sillähän täytyy sanoa, että ilman laadullisen aineiston sisällönanalyysiä niin elämästä ei tulisi yhtään mitään. Että itse ajattelen, että sisällönanalyysi on niin kuin taito luokitella asioita ja niputtaa asioita semmoisiin kokonaisuuksiin, että pystyy tarkastelemaan niitä vähän niin kuin ylätasolla. Ja itse käytän sisällönanalyysiä itse asiassa myöskin toisena esimerkkinä, että miten itse sitä jollain tavalla niin kuin hyödynnän, on, että mä luen opiskelijoiden opinnäytetöitä ja niiden tietoperäistä osioita, niin mä saatan merkkailla sinne sivuun, että mitä kukin kappale kertoo, etenkin silloin, jos se teksti on vähän hajanaista mulle ja se loogisuus puuttuu sieltä, niin mä merkkailen sinne, että no tuossa puhutaan kivunhoidon ohjauksesta, tuossa kuvataan sitä, että no minkälaisia niin kuin vaikutuksia kivulla on lapsipotilaalle. Ja sitten lähden niin kuin luokittelemaan sitä, että no tämän otsikko voisi ollakin. Eli niputtamaan niitä yksittäisiä asioita ylätasolla niin kuin otsikon alle. Ja ajattelen, että sisällönanalyysi on sellainen niin kuin perustaito ylipäätään hahmottaa asioita, kun lukee ja ihan niin kuin analyysissä sitten niin kuin yksi keskeisimpiä analyysimenetelmiä. Ja valtaosa meidän muista laadullisen tutkimuksen analyyseistä itse asiassa rakentuu sisällönanalyysilogiikan päälle. Eli se on jotenkin taito järjestellä asioita ryhmiin ja jotenkin niin kuin loogisesti esittää jotakin asioita, jotka alkaa... Ja tiivistää. Niin. Tiivistää aineistoa. Joo. Se on ehkä niin kuin sisällönanalyysin myöskin. Ja tiivistää niin, että kun toinen ihminen sen tiivistetyn kuvauksen lukee, hän olisi suhteellisen samaa mieltä. Eli että ei silleen niin kuin mielivaltaisesti, vaan että sisällönanalyysissä on myöskin ajatus, että mä voin todentaa sen, mitä päättelyketjua kautta mä oon näihin asioihin päätynyt. No siis jos mä teen jonkun tämmöisen laadullisen kyselyjutun ja siihen mulle vaikka vastaa 15 ihmistä johonkin kyselyyn, niin eikö nyt sitten kuitenkin olisi niin luotettavampaa pistää siihen raporttiin ne kaikki vastaukset sellaisenaan, että se lukija voi lukia tasan mitä ne on kirjoittanut, kun että mä rupean niitä sitten pyörittelemään. Tuohan se olisikin kiva. Mutta sitten mä ehkä niin kuin mieluummin luen ne tarinat kirjoista. Ja sitten kun mä käytän aikaa siihen, että no mikä se niin kuin loppuyhteentulo oli, niin yleensä vaikka hoitajalla ei niin paljon ole aikaa, että se jaksaa kaikki ne sun tarinat lueskella, vaan hän haluaa sen tiedon nopeasti ja tehokkaasti ja tiiviissä muodossa. Niin siihen me tarvitaan se analyysimenetelmä, että sen hoitajan ei tarvitse niitä sun 20 analyysiä sitten lukea, että mitä siellä niin kuin kerrotaan. Ja toisaalta myöskin sisällönanalyysin tai ylipäätään laadullisen analyysin näkökulmasta on tärkeää se, että sillä kuinka taidokkaasti ja hyvin se analyysi on tehty, me voidaan myöskin vakuuttaa sitä lukijaa. Eli monesti sellaiset analyysit tai tulososiot, joissa on tosi paljon niitä suoria lainauksia niistä haastatteluista. Esimerkiksi käytän monesti nyrkkisääntönä sitä, että kun enemmän on sitä suoraa haastattelusta tulevaa ilmaisua, kun sitä mun omaa tekstiä, sitä analyysiä, niin se kertoo yleensä siitä, että se analyysi on keskeneräinen. Ja silloin ehkä sitä tiivistystä ei ole sieltä onnistuttu. Ja vielä sisällön ylipäätään laadullisen näkökulmasta se, että silloin kun se on todella kerronnallista ja ikään kuin tiivistämätöntä, analysoimatonta, niin me vähän sitten myöskin tehdään hallaa sille analyysimenetelmälle ja sille lähestymistavalle, että helposti ajatellaan, että no se laadullinen tutkimus on vaan sitä kerronnallista ja tarinallista ja narratiivista, kun tosiasiassa se on ihan yhtä niin kuin
hyvä tapa tehdä tutkimusta silloin, kun me tarvitaan laadullista tulokulmaa. Eli jos mä oon opparintekijä tai tutkija, niin se on niin mun tontti, mun jobi, mun työ niin pureskella tai tiivistää se aineisto sille, että sun taas lukijana on helppo saada ymmärrys siitä, että mitä tämä aineisto kertoo. Kyllä. Että jos mä oon vaikka kysynyt 20 ihmiseltä, että mikä on teidän lempiruoka, niin sun ei tarvitse ruveta lukemaan niitä vastauksia, vaan saavat sitä minun tekemästä tiivistyksestä nähdä, että aha, täällä on 3 oli makaronilaatikko ja 7 keitto ja nekin on jollakin yläluokilla ja nyt sulla menee niin kuin 2 sekuntia, että sä saat sen ajatuksen siitä. Kyllä, ja tuo on hyvä esimerkki siitä aineiston tiivistämisestä, mitä niin kuin käytännössä sisällönanalyysimenetelmänä on. Okei, eli summarum tiivistettynä, niin tutkimusmenetelmistä voi olla työhön ja elämään aika paljonkin hyötyä. Kyllä, joo. Et ei ne ole sellainen irrallinen osa siellä esimerkiksi sairaanhoitajan työssä tai ylipäätään meidän opettajienkaan työssä. Että kyllä mä ajattelen, että itse asiassa päivän aikana yllättävän paljon käytän itsekin sitä menetelmäosaamista ajattelun ja päättelyn tukena. Ja se, että miten mä tulkitten muiden tekemiä tuotoksia, kuinka luotettavana minä niitä pidän. Niin kyllä mä ajattelen, että tutkimusmenetelmäopetus myöskin niin kuin klassisen väittämän mukaisesti liittyy siihen, että opiskelijalle tulee riittävät valmiudet ymmärtää tieteellistä tutkimusta, lukea tutkimusartikkelia vaikka hoitotieteen lehdestä tai sairaanhoitajalehdestä ja sitten myöskin niin kuin arvioida sitä, että kuinka luotettavalla tavalla se tutkimus on läpiviety, jotta että sitä voi sitten niin kuin suhteuttaa siihen, että kannattaako mun ottaa niitä tuloksia omaan työhön vai odotanko vielä, että joku toinen tekee laadukkaamman tutkimuksen. Totta.